Hollolaa tuli ekan kerran tyttöjen kiekkojoukkojen, niin iskä sanoi, että ehkä toi voisi olla sun juttu. Tuo muistan siitä jotain videoitkin. Mä olin 2-vuotiaana siellä juoksemassa pallon perässä. Mä olin just täyttänyt 7. Siinä kesänä meni Hongan junnuihin ja tota. Halssilan kentällä aloitettiin silloin 3-4 vanhana. 6-vuotiaana Kokkolassa. Siihen aikaan maailmassa tyttöjen jalkapallo ei ollut ihan se juttu. Ja 5-vuotias Paula aiheutti muutaman kiukkuupotkuraivarin kotona, että miksi mä en saa, jos velikin saa. Iskä olisi varmaan halunnut, että mä tanssin balettia tai jotain, mutta mä muistan tosi pienenä huutaneeni silleen, että kato sua, kato äitiä, musta ei tuu balettitanssia. No ehkä paras hetki kopis on, kun sä tuut just ennen peliä koppiin. Yleensä tuun semi-aikaisin, että on vähän aikaa. Just se paras on, että kun se kerkeette vähän jutella vielä kavereiden kanssa, että ei tarvi olla kiire vaihtaa vaatteet, ei tarvi olla kiire hakea kamoit. Sä tuut koppiin, sit siellä on niinku parhaimmillaan 10 eri maasta. Erilaisista perheistä, erilaisista lähtökohdista, kaikki on niinku erilaista. Mut sit kun sä tuut koppiin, sä tuut treeneihin, niin kaikki se unohtuu. Joka ikinä aamu, kun sä oot hallille, niin sä kierrät kopia siinä käteellä. Eli sulla tulee kontakti saman tien joka ikisen ihmisen, että se ei ole vaan, että sä huikkaat jätkille, että moi. Tanskasta lähtien, niin aina jos me voitetaan, niin me aina lauletaan sitä. Vem va di da vanni dei, de va den fra prampu, ei, hei, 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 vihana ketem, o de bli vi me. Ja sitten sanot yli fete röve, ja se on jotain hirveetä. Lähennä ystävä istuu vieressä, ja sillä rupeaa kyynelet valumaan, ja sitten mä kysyn, että mikä on, ja sanotaan, että näin läheinen on kuollut edellisenä yönä. Hirveä määrä jätkiä tulee kyselemään, että onko kaikki hyvin, ja sitten jos tarvii jotain tehdä, että tarviiko käydä kaupassa jonkun, jos joku on yksinäinen ollut siellä kämpillä ja ei ole pystynyt hirveästi liikkumaan, niin totta kai ne menee moikkaamaan. Ja mä olin 22-vuotias, kun yhtenä työaamuna olin lähdössä opettajasijaisuutta tekemään. Ja sitten sain bussimatkalla aivoverenvuodon ja siitä sitten mutkien kautta sairaalaan ja siellä sitten sain tietää, että sairastan akuuttia promyeloista leukemiaa ja se aivoverenvuoto on tosi vakava ja ei voi tietää montako tuntia on vai onko enemmän aikaa jäljellä. Ja mä en niinku tiennyt oikein aivotärähdyksistä niin paljon ja en ehkä osannut niinku ymmärtää kuinka vakava asia. Mulla oli toinen jalka maassa ja se laskeutui mun polven päälle ja sit mulla meni polvi. Se oli tosi tärkeää, että tuli niitä semmoisia ihan tavallisia puheluita siitä, että ei hitto, se oli ärsyttävä tänään, että me tehtiin sitä tosi tyhmää treeniä ja joo, että ei se väänsi nilkkaansa, että se ehkä pääse peliin huomenna. Ja sitten se, että vaikka mä oon siinä kortisonin turvotuksissa, niin semmoinen niin kuin kaljuu marsu ja tilanne ei ole kauhean hyvä, mä oon harmaa ja niin kuin, ei tiedä, onko ensi viikko olemassa, mutta sitten me puhutaan niistä niin kuin niistä jutuista, mitkä on mulle tärkeitä, ja me jauhetaan sitä joukkoa asiaa. Ihan sikan sille lisämotivaatio siihen tekemiseen, että mä tuun niinku backiin vahvempana, kun sitä mulle koko ajan toitotettiin. Eka yhden lyhtypylvään väliin kävelin sinne ja takaisin, ja seuraavana päivänä ehkä 2, ja kappas. Palasin sitten vielä saman vuoden aikana sinne Ilvekseen naisten liigajoukkueen pukukoppiin. Sitten kun sä alkaa käymään treenissä, niin kyllä huomasi, että oli ikävä sitä sosiaalista ympäristöä, minkä niinku jalkapallossa saa. Pahimmillaan on joskus luistimet lentänyt siellä ja siellä on tapeltukin kuukopissa ja adrenaliinin virta ja tunteet on pinnassa, niin selvittely on mennyt sitten siihen, että sitten aina vähän rauhoitutaan ensin ja sitten käy vaan asia läpi, että miksi näin kävi ja mitenkä tästä mennään eteenpäin, mutta kyllä sitä kopissa voi aika lailla ihan mitä vaan puhua, että on sulla sitten vaikeaa kotona tai se on kuitenkin aika tiivis ryhmä, missä sä oot. Ja täällä mä oon niinku turvassa tavallaan, että täällä se riita kotona, niin se ei vaikuta muhun. Että kun mä laitan hanskat käteen, niin mä voin unohtaa kaikki sosiaaliset säännöt. Opetellaan olemaan niinku yhdessä ja sä pystyt olemaan oma itse siellä. Sun ei tarvii esittää ketään. Sä voit tulla sinne, sä voit olla arka, sä voit olla ujo, sä voit olla ylpeä, sä voit olla itsevarma. Mä en ole kenenkään tytär, mä en ole kenenkään tyttöystävä, mä en ole kenenkään kummitäti, mä en ole kenenkään mitään, mä oon vaan se maalivahti. Kun me ollaan kopissa, laitetaan nappikset jalkaan, niin me ollaan vaan kaikki yhtä hölmöä futis niiloja, jotka sitten niinku tuolla pelaa ja pitää kivaa. Kuinka se pystyy olemaan niin hyvä, että sä saat itse sen kaiken mahdollisen irti, mutta olemaan kuitenkin vielä niin hyvä, että sä saat
pumpattua muista sen parhaan irti. Et itsellehän se on varmaan vähän itsestäänselvyys, että meillä on niinku meidän yhteinen huone, missä me 25 pelaajaa hengailee niinku joka päivä. Sen 3 vuoden aikana mä en tiedä, niinku, onko sellaista elämän tapahtumaa, mitä me ei oltaisi yhdessä käyty. Jotenkin tuntui siltä, että ei vaan halua liikkua mihinkään. Haluaa vaan katsella sitä toimintaa siellä ja osa tanssia ja osa laulaa. Ja sit sä istut siinä paikallassa ja sä näet sen kultamitalin siinä kaulassa. Se oli joka kerta uudestaan, kun uusi pelaaja tuli koppiin, niin uudet huudot ja uudet sellainen ei. Teemu Tainio sanoi silloin, mä muistan meille, että te tuutte niinku menestyä kyllä kentällä. Et jokainen teistä teillä on niinku, tiedätkö, mahikset vetää tuolla jossain suurliigoissa ja aamaa jengissä joku päivä. Ja se on siisti joku mitalle ja nimilehdessä ja näin, mutta se sanoi, että hänen uran niinku hienommat hetket on sit niiden pelikavereiden kanssa. Mä sit tavallaan hiffasin sen, mutta en mä sitä silleen ymmärtänyt. Mutta nyt jälkikäteen sen kyllä tajuu. Mä olin yksi syksynen aamu, mä olisin, kun mä olin joku 12, niin otin treeneihin menossa ja sitten mä sanoin isälle sinne, että mä en niinku tiedä, että jaksanko mä pelata enää jääkiekkoa. Mutta sitten kun mä tulin siihen hallille ja sitten mä kävelin sen koppiin, niin mä mietin, että tästä mä en halua koskaan niinku päästä irti. Siitä niistä kavereista. Mä tiedän, että tää on niinku mun tietyllä tapaa perhe.